Yksi Jumala ja elämän tarkoitus. Kuvittele rivi raskaita kiviä, jotka nojaa toisiaan vasten. Jos jokainen kivi nojaa takanaan olevaan, ja sen takana oleva nojaa taas toiseen, kaikki kivet kaatuvat. Jotta ne pysyisivät pystyssä, jonkin on oltava jonon päässä, joka ei nojaa mihinkään. Jonkin tarpeeksi voimakkaan pitämään kaiken pystyssä, jonkin, joka seisoo itsestään ja ei ole riippuvainen mistään muusta. Kaikki maailmankaikkeudessa on kuin nuo kivet. Aivan kuten jokainen kivi nojaa muihin kiviin pysyäkseen pystyssä, kaikki maailmankaikkeudessa tarvitsee monia muita asioita ollakseen olemassa. Sinä olet riippuvainen ilmasta, vedestä ja ruoasta. Ruoka on riippuvainen maasta, sateesta ja auringosta. Aurinko on riippuvainen fysiikan laeista. Minne tahansa katsotkin, yksi asia on riippuvainen monista muista asioista. Tiede kuvailee näitä yhteyksiä hyvin. Se kertoo meille, kuinka yksi asia on riippuvainen toisesta, mutta se ei selitä, miksi koko kivirivi seisoo pystyssä ylipäätään. Se ei vastaa kysymykseen, mikä on tarpeeksi voimakas kannattelemaan kaikkea. Ymmärtääksemme sen, meidän on katsottava toisistaan riippuvaisten asioiden ketjua pidemmälle. On oltava olemassa olento, joka kannattelee kaikkea, mutta ei nojaa mihinkään eikä ole riippuvainen mistään muusta. Tuo olento, joka kannattelee kaikkia asioita, mutta jota mikään muu ei kannattele, on se, jota kutsumme nimellä kaikkivaltias Jumala. Elämän tarkoitus, joten kaikkivaltias Jumala loi meidät ja kaiken ympärillämme. Jos katsomme ympärillemme, näemme, että kaikella on selkeä tarkoitus. Aurinko lämmittää maata ja nostaa veden taivaalle. Tuuli liikuttaa pilviä. Pilvistä tuleva sade saa kasvit kasvamaan. Kasvit ja eläimet tarjoavat ravintoa ihmisille. Mikään maailmankaikkeudessa ei näytä sattumanvaraiselta tai tarkoituksettomalta. Kun jopa elottomilla asioilla on tarkoitus, herää looginen kysymys, miksi kaikkivaltias Jumala loi ihmiset, joilla on selkeästi korkein älykkyyden ja tietoisuuden taso. Vastatakseen tähän kysymykseen, Jumala lähetti profeettoja tuomaan hänen sanomansa ihmiskunnalle. Aina profeetoista Adam, Noa, Abraham, Mooses, David, Salomo, Jeesus ja Johannes, viimeiseen sanansaattajaan, pyhään profeetta Muhammadiin, rauha heille kaikille asti. Jokainen profeetta tuli saman selkeän viestin kanssa. Jumala loi ihmiset palvomaan ja tottelemaan häntä, ja tämä maallinen elämä on jatkuva koe meidän kuuliaisuudestamme Jumalalle. Enkelit kirjaavat jokaisen tekomme, sanamme, ajatuksemme ja aikeemme. Kuoleman hetkellä koe päättyy ja tulokset paljastetaan. Ne, jotka elivät uskoen kaikkivaltiaaseen Jumalaan ja tekivät hyviä tekoja, saavuttavat menestyksen paratiisissa ikuisesti. Ne, jotka eivät uskoneet ja hylkäsivät kaikkivaltiaan Jumalan, kärsivät ikuisen rangaistuksen helvetin tulessa. Kuinka tiedämme totuuden? Mistä tiedämme, että profeetat tulivat? He jättivät jälkeensä jumalallisia kirjoja, jotka he saivat Jumalalta. Kaikki jumalalliset kirjat turmeltuivat ajan myötä, paitsi Pyhä Kur'an, joka on säilynyt täydellisesti tähän päivään asti, yli 1400 vuotta myöhemmin. Mutta mistä tiedämme, että Kur'an on todella kaikkivaltialta Jumalalta? Ajatelkaamme Jumalan välttämättömiä ominaisuuksia. Hänen täytyy olla aluton ja loputon. Jos hän alkaisi olla olemassa, hän olisi riippuvainen jostakin, joka sai hänet olemaan, joten hän ei voi olla se olento, joka ei ole riippuvainen mistään muusta. Jos hän lakkaa olemasta, hän ei voi olla se olento, josta kaikki on riippuvaista, koska hänen loppunsa tarkoittaisi, että kaikki muukin tulisi loppunsa. Joten Jumalalla ei ole alkua eikä loppua, hänen täytyy olla yksi. Jos tekijöitä olisi kaksi, yhden tahto rajoittaisi toisen voimaa ja rajoitettu olento ei voi olla Jumala. Esimerkiksi,
jos yksi tekijä haluaisi auringon nousevan ja toinen haluaisi sen laskevan, vain toinen voisi onnistua. Se, joka epäonnistuu, on voimaton, ja voimaton olento ei voi olla se Jumala, josta kaikki on riippuvaista. Ja lopuksi, hän ei voi muistuttaa luomakuntaansa millään tavalla. Jos hän muistuttaisi, hän olisi riippuvainen aivan kuten nekin, eikä hän voisi olla se olento, josta jokainen on riippuvainen. Kysy nyt itseltäsi kaikista niistä jumalista, joita ihmiset palvovat, mikä sopii näihin loogisiin kriteereihin. Se on Jumala, joka lähetti pyhän Kur'aanin. Luvussa 112 Allah sano, hän on Allah, yksi, Allah on riippumaton, hän ei synnitä eikä häntä ole synnitetty. Eikä ole ketään hänen vertaistaan. Yksi Jumala, ei tarvitse mitään, kaikki tarvitsee häntä. Ikuinen, ei poikaa, ei isää. Täysin erilainen kuin luomakunta. Ei kumppania, ei vertaista. Kur'an kuvailee Jumalaa juuri niin kuin logiikka vaatii hänen olevan. Tämä ei ole sattumaa. Tämä on todiste siitä, että pyhä Kur'an on todellakin maailmankaikkeuden luojan, kaikkivaltiaan Allahin lähettämä kirja. Joten kutsumme sinut islamiin palvomaan todellista Jumalaa, joka loi taivaat, maan ja kaiken olemassa olevan. Astuaksesi islamiin, sano yksinkertaisesti vilpittömästi, todistan, ettei ole muuta palvomisen arvoista Jumalaa kuin Allah, ja todistan, että Muhammad on Allahin sanansaattaja. Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jos olemme väärässä, menetät 3 minuuttia. Jos olemme oikeassa, menetät aiken päättymättömässä tuonpuoleisessa kävelemällä pois. Ovi ikuiseen autuuteen on apposen auki, käveletkö siitä sisään?